Huomenta, kellokaiset. Huomenta! Mistä nyt tuulee? Lähdetään reissuun. Liikettä vaan viisariin. Ai, minne mennään? Mennään kulttuurikeskukseen. Taas! Justihan me oltiin siellä. Joo, siellä on MSK:n 60-vuotis juhlataidenäyttely. Mitä me siellä tehdään? Ollaanko meti jotain taidetta? Niin kutsu sanotaan. Niin, sinnekö? Seinän viedeekö seisomaan? Jotta lapset taas pääsee vääntämään meidän viisarit solmuhun. Niin kuin siinä kävi, kun viimeksi siellä puoli vuotta seisoskeltiin. No, vauhtia nyt. Peräkärry odottaa. No niin, täällä sitä nyt taas ollaan. Siihen riviin vaan, hienosti järjestykseen. Sinä istut sinne viere sitten koko ajan. Minä lähden kotia. Ei mulla ole aikaa täällä istuskella. Koittakaa te nyt sitten näyttää oikein taiteelliselta. Ja kattokaa, mitä muuta täällä on. Tuut sitten hakemaan meidät pois. Joo, tuun. No niin, laitetaanhan nyt sitten oikein valo päälle. Ja katsellaan, mitä muuta täällä on. Vau! Johan on komeeta, hienoja veistoksia, tauluja, maalauksia, valokuvia, pieniä ja sieviä, komeeta ja kaunista. Mutta kun me ollaan näin isoja. Te kaikki, jotka haluatte nähdä nämä teokset, niin kipin kapin Mustasaaren kulttuurikeskukseen. Mekin toki ollaan täällä aikaa näyttämässä, kuten meidän kellojen kuuluukin. Me olemme Herra Hauk, Mr. Pink ja neiti Miss Aika Time. Hei suli hei!